Mun Helsingissä jokaiselle lapselle ja nuorelle löytyy vanhempien tulotasosta ja asuinpaikasta riippumatta mielenkiintoinen liikuntaharrastus. Harrastus, joka voi olla kaverien kanssa höntsäämistä tai vaikka tavoitteellista kilpaurheilua tai jotain siltä väliltä. Mun Helsingissä perheiden yhteinen aika iltaisin ei kulu harrastusrallin pyörittämiseen, koska harrastukset on tuotu iltapäiväkerhoihin ja rytmittämään koulupäivää. Mun Helsingissä ehkäistään elintasosairauksia ja ylläpidetään ihmisten toimintakykyä, eikä vaan laastaroida oireita. Mun Helsingissä liikunta on keino, joka luo yhteyksiä ja kaverisuhteita kantasuomalaisten ja tänne kotiutuvien välille. Yhteyksiä, jotka luo iloa molempien arkeen ja jotka edistää kotoutumista ja kielen oppimista. Jossa liikuntaseurat ja porukat hyväksyy kaikki iästä, sukupuolesta, seksuaalista suuntautumisesta, etnisestä alkuperästä tai äidinkielestä riippumatta, koska liikunta kuuluu kaikille ja jalkapallo on maailman puhutuin kieli. Mun Helsingissä rakennetaan ja suunnitellaan kaupunkia, joka innostaa ihmisiä liikkumaan ja joka tarjoaa elämyksiä, palveluja ja toimintaa, jossa kaupunki on kaupunkia ja keskuspuisto ja muut viheralueet säilytetään kaupunkilaisten henkireikä. Mun unelmien Helsingissä on rakennettu sähköisiä palveluja, jotka auttavat ihmisiä työelämässä ja arjessa ja jossa tietotekniikka on tehty palvelemaan ihmistä eikä päinvastoin. Jossa julkista rahaa käytetään järkevästi ja hankintoja tehdään niin, että ymmärretään, ettei tietojärjestelmiä ja vessapaperia voi ostaa samalla menettelyllä. Ja jossa ihmisillä on pääsy kaikkeen tarvitsemansa tietoon ja jossa ihmiset voivat osallistua itseään koskevaan päätöksentekoon.